Hyvin tuo putki vuotaa. Buu. Vittu mikä suumi tässä. Sun pitää kuvata sit autoa eikä kehu sun kameraa. Sori, tää on vaan niin hyvä. Noniin, nyt se hävis saat. Kiertääkö se jotain? Soittajat vittu. Ja kun se ei siellä oikein pysty kääntyä, se on pakitettava sillä helposti. Ei muuta kuin 180 vaan. Joo. Sieltä tulee. Joku meikä vittu autoja välissä. Putkes vähän lunta vissiin. Putki taas lunta vittu. Kohta on hyvä kuvaus jossain tolpan ympärillä. Roskikseen. Pam! Vielä voi reilusti heittää kantissa. Nyek.